lämpimästi tervetuloa seuraamaan. Minä olen lääkäri Ari Miettinen ja puhutaan tänään ravitsemussuosituksista, näistä uusista. Ja valitettavasti joudun olemaan hiukan kriittinen. Sanovat, että tavoitteena lisätä terveyttä. Mutta minä kyllä väitän, että jos tästä katsotaan muutama vuosi eteenpäin, niin meillä entinen trendi jatkuu, enemmän diabetesta, enemmän ylipainoa, enemmän verenpainetautia, verisuonitautia ja kroonisia sairauksia. Näissä pitäisi olla jonkunlainen tulosvastuu heillä. Jos ei tule tuloksia, niin sitten uusi porukka tilalle ja uudet suositukset. Mutta en ollut ihan vakuuttunut. Katsotaan muutamia asioita vähän tarkemmin. Ja tämä siis ei ole ravitsemussuosituksen tiivistelmää, eikä tämä edusta meitä lääkäreitä ryhmänä. Se on tärkeää sitä tietää. Mehän ollaan hyvin käypähoitoyhteiskunta. Meillä asiantuntijoidenkin pitää pysyä tässä virallisessa suosituksessa ja tätä tullaan näkemään paljon lehtien sivuilla. Ja kyllä se lääkäreitäkin koskee, siis siinä pitää pysyä, jos meinaa rahaa niin kuin sen alan töistä nostaa. Aika herkästi tulee jotakin rajoituksia esimerkiksi toimilupiin, jos kovin paljon niistä alkaa eriäviä mielipiteitä olemaan. No, näissä ravitsemussuosituksissa tuli tuo pohjoismainen vuonna 2023 julkaistiin ja siitä jo tiivistelmä 400 sivua luin sen jo silloin ja sitten tämä suomalainen versio ja niistä pari julkaisua on luettu. No niissä nyt suurenta eroa keskenään tuo tavallaan tieteellinen pohja tulee tuolta pohjoismaista suosituksista ja länsimaissa ne on aika yhteneväiset kokonaisuutena. Ja jos yleensäkin katsotaan tähän tieteeseen perustuvan ravitsemussuosituksen historiaa, niin ne tuli tuolla 80-luvun tietämillä ja jos katsotaan, että mitä sillä on ollut niin kuin hyötyä tai haittaa, vaikka nyt jenkkien osalta tässä aikuisväestön lihavuuskäyrä, niin kyllähän siinä on käynyt niin, että ravitsemussuosituksen jälkeen niin koko ajan tämä ylipainosten osuus on ollut kasvussa ja tämä on ollut vielä sitä insuliiniresistenssiin liittyvää lihavuutta, johon liittyy näihin kroonisten sairauksien kasvu. Ja muuten eli-ikä ei ole enää länsimaissa kasvussa, vaan laskussa myös Suomen osalta viime vuosina. Ja sitten kun katsoo niitä uusia, niin minun mielestä se ei tule kyllä tätä tilannetta parantamaan. Tässä käytännössä hyviä ruoka-aineita, kuten lihaa, aletaan korvaamaan vielä jollakin ultraprosessoidulla hötöllä. Tai ei siinä nyt niin käsketä tekemään, mutta käytännössä siinä niin käy. Niin, pieni galluppi tässä videon aikana. Jos olet samaa mieltä, että nuo uudet suositukset ei tule ihmisten terveyttä parantamaan, niin paina tykkää nappia videosta, niin nähdään onko muita, jotka ajattelee samalla tavalla, että ei tule paljon hyödyttämään. Lääkkeiden kulutus tulee kasvamaan näihin sekä lihavuuteen, diabetekseen, verenpaineeseen, kolesteroliin. No on tässä positiivisia, tai kyllä se muutosta on tapahtunut. Kun näitä seurannut pitempään, niin esimerkiksi monella on vieläkin mielikuva varmasti ja muistatte, että kolesteroli on vaarallista. On vaarallista syödä vaikka kananmunia, kun niissä on paljon kolesterolia. Tästä länsimaisessa suosituksessa on käytännössä luovuttu kokonaan. Sehän pidettiin sellaisena ihan tieteellisenä faktana, että se kolesteroli on vaarallista. No, tosin sitä todisteita ei ollut oikein silloin eikä ole nytkään. Ja onneksi positiivista kehitystä tämä on sieltä, siitä ei puhuta.
Mutta toisaalta siellä sitten ei puututa tällaisiin suurempiin ongelmiin, esimerkiksi aikuistyypin diabeteksi ja sitä edeltävän tämä insuliiniresistenssin kasvu. Minun mielestä siellä ei ole oikein mitään välintä, jotka puuttuisi tähän. Tästä olen paljon puhunut ja tästä kärsii suunnilleen puolet aikuisväestöstä. Aiheuttaa keskivartalon lihavuutta, väsymystä, voimattomuutta, lihaskunto heikkenee, kun siinä solut eivät saa energiaa. Tuosta minulla on erillinen video kokonaan. Niin, tämä ravitsemussuositus ei ota kantaa myöskään esimerkiksi ultraprosessoitu ruokaa ollenkaan. Vaikka monissa tutkimuksissa on näkynyt, että se on sairauksien todellakin riskitekijä. Vaikka tuossa silmävideossa edellisessä käsittelin sitä, että silmäsairauksinkin on riskitekijä, jos syö paljon ultraprosessoitua ruokaa. Mutta tämä pohjoismainen toteaa, että yhdistyy sairauksiin runsas ultraprosessoidun ruoan käyttö, mutta he toteavat, että eivät ota kantaa, vaikka se on hyvin oleellinen terveyden kannalta. Vähän erikoinen, mutta siinä varmasti painaa nämä tuotantotalouden seikat. Ja sitten listasivat myös asioita, jotka kokevat ongelmaksi. Esimerkiksi Suomen osalta siellä pidetään ongelmana, että meillä on liian vähän kuitua ruoassa. No siitä on puhuttu aikansa ja mahtaakohan ihmeitä ratkaista. Ja sitten sanotaan, että tyydyttynyttä rasvaa on liikaa. Tämä vanha juttu, 10% energiasta saisi vaan olla sitä heidän mukaan. Ja suolaan tuli tosi tiukat rajat ja sekä raja ei näytä oikein perustua mihinkään. Katsotaan sitä tarkemmin. Eikä oikein tuo punaisen lihankaan rajoittaminen tunnu perustua mihinkään, mutta katsotaan niitä. Ja tämä tyydyttyneen rasva osaltaan, tämä alun perin tuli sitä esimerkiksi 7 maan tutkimuksesta ja Pohjois-Karjala-projektista ja tällaisia korrelaatioita, jotka irrotettu ajasta ja paikasta ei ollut vertailuryhmää samasta. Ja tämä asia on kyllä tutkittu vertailuryhmillä. Muun muassa Helsinki liikemiestutkimus. Siinä toinen ryhmä ohjattiin vahvasti käyttämään näitä kasvirasvoja ja toinen ryhmä jatkaa aika lailla ennallaan. No itse asiassa siitä huolimatta tässä kasvirasvaryhmässä oli aavistuksen korkeampi kuolleisuus. Mutta verisuonitautien osalta ne oli yhtäläiset. Eikä tietysti yhden tutkimuksen perusteella mitään. Näitä on ainakin 50 minä olen nähnyt. Tässä esimerkiksi yksi oli mielenkiintoinen tämä Minnesota sepelvaltimotautitutkimus. Tästä tavallaan aineisto piilotettiin pitkäksi aikaa. Kun huomattiin, että ei saatu yhteneviä tuloksia siihen teoriaan, kun siihen uskottiin niin vahvasti, että tyydyttynyt rasva aiheuttaa sepelvaltimotaudin. No, tässä oli vertailuryhmät kanssa. Itse asiassa niissä ei ollut sitten mitään eroa. Tai jostain tutkimuksessa itse asiassa pieni ero siihen suuntaan, että se tyydyttyneen rasvaryhmä pärjää kuolleisuudessa aavistuksen paremmin. Jostain syystä esimerkiksi syöpädiagnoosia enemmän kasvirasvaryhmällä. Tosin se ero niin pieni, että ei oikein tilastollisesti merkittävä, mutta näin pääasiallisena, että ne oli aika lailla samassa. Eli siitä ei minkäännäköistä tieteellistä näyttöä ole. Silti se edelleen sillä sitkeästi on. Myös eurooppalaisissa laajoissa ravitsemustutkimuksissa itse asiassa ihmiset, jotka söivät paljon juustoja vaikka ja kananmunia, niin heillä oli keskimäärin hiukan parempi terveys kuin muilla. Ja sisältävät siis runsaasti tyydyttynyttä rasvaa. Mutta tavallaan tässä tämä on ollut niin pitkään tämä perustavanlaatuinen juttu, tämä tyydyttynyt rasva, että siitä on vissiin hyvin vaikea luopua. Ja sitten
tässä itseäni siteeraan sen verran, että yksi asia muuten tähän, kun vaihdetaan näihin kasvirasvoihin, ajatellaan niitä prosessoituja, huonompia kasvirasvoja, ultraprosessoituja, soija, maissi, rypsirapsi, öljyt. Niissä on hyvin korkea tällainen omega-6-rasvan kuin linolihapon pitoisuus. Esimerkiksi aurinkokukkaöljyssä se on yli 60%. Ja se on yhdistetty myös esimerkiksi elimistön tulehdustilan lisääntymiseen ja sellainen, missä niitä etenkin käytetään niitä huonoja ultraprosessoituja kasvirasvoja, friteeraus. Älkää syökö mitään friteerattua. Tästä paljon kiistellään, että milloin noita tulee niin kuin yli, mutta tällaisena faktana, että ihmisen oman rasva linolihappopitoisuutta on mitattu jo 50-60-luvulla ja se on ollut luokkaa alle 10%. Tämä käyrä loppuu vuoteen 2005 luokkaa 20% tietämissä, mutta uusimmissa katsoen se on nykyisluokkaa 25%. Eli tämä saanti on kasvanut huomattavasti. Ja oikeastaan kaikilla aineilla yhteistä, että olipa vaikka vitamiini, sillä on joku tietty optimaalinen saanti ja sitten jossain vaiheessa sitä tulee liikaa, jolloin sitä tulee terveysongelma. Ja tästä on kiistiesti, että onko tämä linolihappo, onko tämä liikaa missä vaiheessa. Virallisen mukaan tämä ei ole ongelma. Mutta toki tähän liittyy myös muita asioita näissä kasvisiemenöljyissä. Tarvitaan hyvin rankkaa prosessointia. Niissä siemenissä on muutama prosentti ehkä sitä rasvaa ja siellä vaaditaan aika paljon prosessointia, että se rasva saadaan sitä irti. Ja sitten kun se rasva saadaan siitä irti, sitä pitää vielä käsitellä aika paljon. Kasvihan laittaa siihen paljon antioksidanttia, että se rasva pysyy siellä hyvänä, se ei hapeetu. Mutta ne antioksidantit joudutaan siinä ottamaan deodorisaation nimissä prosessissa pois, koska muuten se olisi pahan makuista ja hajusta ja ynnä muuta. Eli että siitä saadaan semmoinen kirkas keltainen rasva pulloon, niin sitä joudutaan käsittelemään aika rankasti. Ja ilmeisesti nämä rasvat juuri liittyy tuohon ultraprosessoidun ruoan vaarallisuuteen tai siinä milloin jo ruoka luokittuu ultraprosessoiduksi, niin se on yleensä nimenomaan se rasva siellä, joka jo luokittaa se ultraprosessoituun. Niin, ja tämä sydänmerkki, sitä he käskevät suosia, jonka osa on kyllä nimennyt jo sydänkohtausmerkiksi. Jaa. Tuolla sydänmerkillähän on tavallista, että ne tuotteet, jotka on sillä merkitty, niin useimmiten niissä on nimenomaan paljon näitä kasvisiemenöljyjä. Toki on siinä hyviäkin tuotteita joukossa. Tämä punainen liha. Tämä on vähän erikoinen. No, sitten kun katsoo niitä tutkimuksia, että mistä on saatu, että tämä punainen liha on haitallista ja on syöpäriskiä, ylipainoriskiä, kaikkea. No, sitten kun katsoo esimerkiksi Harvardin tutkimusta, jota paljon siteerattiin, että 60% suurempi diabetesriski, ylipainoriski, punaisen lihan paljon syöjillä. Niin kun tarkemmin katsoin, niin siinä mitattiin siis punaisen lihan tuotteiden kulutusta grammoina viikko. Määränä ei mitään suhteellista määrää. Ja kyllähän se tietty on niin, kuten jokainen tietää, että jos joku syö yhden makkaran sijasta 3 makkaraa, niin kyllähän syö kaikkea muutakin paljon enemmän. Eli oikeastaan se tulos oli, että paljolla syönnillä niin liho helpommin ja saa diabeteksen. Siihen olisi voinut ottaa ihan minkä tahansa elintarvikkeen ja siitä olisi saanut ihan sama yhteyden. Sitten yleensäkin, jos tällainen joku asia on oikeasti esimerkiksi syöpäriski. Täällä puhutaan, että tämä on paksusuolen syöpää aiheuttaa.
Niin silloin meillä pitää olla se, että tilastossa näkyy selkeästi, jos vaikka punaisen lihan käyttö kasvaa tai laskee tai eri maiden välillä, niin siinä näkyy erot. Esimerkiksi vaikka tupakan suhteen. Jos jossakin maassa tupakointi vähemmän tai enemmän, se näkyy suoraan keuhkosyöpätilastoissa. Tai se, että tupakointi vähentynyt, keuhkosyöpä vähenee. Mutta punaisen lihan osalta ei näe ollenkaan tällaista. Nimittäin esimerkiksi 70-luvulta punaisen lihan kulutus nauta ja sikaa, sehän on Suomessa laskenut. Ja jos verrataan 70-luvulta suolistosyövä ilmaantuvuutta paksusuolen syöpä, niin nimenomaan etenkin nuorten alle 50-vuotiaiden paksusuolen syövä ilmaantuvuus on tuplaantunut. Eli ne ei mene yhtevästi. Eikä mene myöskään maiden välillä. Jossakin vaikka Hongkongissa kulutetaan luokkaa 3 kertaa enemmän punaista lihaa kuin meillä. Ja niin, heillä on pienempi syöpäkuolleisuus ja elävät pitempään. Eli tälle punaisen lihan vaarallisuudelle ei oikein löydy minkäänlaisia vahvisteita. Ja tätä ei voida oikein vertailuryhmiä tuskin saadaan, joista toinen arvottaisi syömään lihaa ja toiset suostuisi syömään pelkkiä kasveja. Mutta näinhän se tietty on, että jos se kaikki maailman mäkkäriateriat, kaikki prosessoidut einekset, kun ne lasketaan useimmiten sinne liharuoan piikkiin, niin kyllä niitä paljon kuluttavilla on terveysongelmia enemmän. Mutta se ei oikein liity siihen punainen liha-asiaan. Se on haluttu irrottaa sieltä syyksi. Kun itse asiassa historiallisesti punainen liha on ollut se asia, jonka perässä ihminen on kulkenut ja menestynyt siellä, missä on punaista lihaa. Se on meille älyttömän hyvä proteiinilähde, B12-vitamiinia, tauriinia, kreatiinia, raudan lähde. Eli aika lailla optimaalinen ravintoaineen lähde. Ja sitten jos katsotaan vaikka sairaalaruokaa, no sitä en menisi kehumaan, mutta nyt tekään, mutta nämähän tulee vaikuttamaan tuonne esimerkiksi sairaalaruokailuun. Ja sieltä tulee näihin lihaleikkeiden tilalle tulee jotain kasvisprosessoitua höttöleikkelettä ja soijapuuraa ynnä muuta lihan tilalle. Siitä huolimatta, vaikka on hyvin vahvasti todistettu, että esimerkiksi lonkkaleikkauksesta toipuvilla proteiini lisää, nimenomaan eläinproteiini lisää, auttaa huomattavasti sitä kuntoutumista. Ne tutkimukset on tehty muuten pääasiassa heraproteiinilla, koska se on helposti juotavassa muodossa. Mutta vastaavia ei olla saatu kasviproteiinilla, tai minä en ole ainakaan nähnyt. Eli tuossakaan se ei hyvään suuntaan kyllä vie, jos ajattelee proteiinin saantia ja aminohappojen saantia oikeassa suhteessa elimistölle. Ja tämähän tulee ensimmäisenä vaikuttamaan vaikka sairaaloissa, armeijassa, kouluissa. Ruoka tulee muuttumaan tämän mukaan, suosituksen mukaan. Sieltä jätetään lihaa pois, no jotain sinne tulee tilalle. Ja minä en ole kovin vakuuttunut, että se mitä tulee tilalle, niin olisi mitenkään parempi. Sitten toinen jännä oli täällä suolan tämä raja, 5 grammaa. Tähän suositukseen siis kaikille 5 gramman suolan rajaa, joka vastaa natriumin määrässä 2 grammaa. Ja tällä hetkellä miehillä se on suunnilleen tuplat. Eli aika paljon pitäisi vähentää suolaa. Ja mihin tämä sitten perustuu? Tämä WHO antoi tämä 2 gramman natriumin suola-arvo, että sillä saisi terveyttä paremmaksi. No näyttää siltä, että noissa tutkimuksissa niin kuin kyselyllä toteutetuilla, niissä saadaan pienempiä suolan kulutuksia. Mutta taas sitten, jos katsotaan oikeasti
mitä sitä suolaa tulee. Eli katsotaan natriumieritystä virtsaa. Niin sillä saadaan oikeasti nähdä, että minkä verran ihminen syö suolaa. Ja tämä on esimerkiksi julkaistu maailman toiseksi kuuluisimmassa lääketieteen julkaisussa The New England Journal of Medicinessä. Ja tämäkin on sitä mieltä, että tämä optimaalinen alue tästä suolan saannista on hyvin kontroversiaali kiistelty aihe. Ja tämä nykyinen raja ei oikein perustu yhtään mihinkään. Tässä toinen tieteellinen artikkeli. Ja tämä kritisoi myös tässä tutkijat, että tämä 2 gramman raja natriumille ei perustu yhtään mihinkään. Se on niin kuin vähän hatusta vedetty. Koska aika monissa tutkimuksissa näytti olevan niin itse asiassa, että tuo optimi tälle natriumille oli 4 grammaa, niin kun mitattiin, että mitä oikeasti oltiin sitä syöty. Ja sitten seurattiin näiden ihmisten terveyttä, miten heillä meni. Ja tuo 4 grammaa natriumia tarkoittaa siis 10 grammaa suolaa. Eli tuplasti enemmän kuin tuo suositus. Silti suositus päätyy 2 grammaan natriumia, eli 5 grammaa suolaa. Syystäkin herättänyt kritiikkiä ja ihmettelen kyllä itsekin. No toki, jos verenpainetautia sairastaa, niin ei se natriumylimäärä hyväksi ole. Varsinkin jos meillä on kaalium ja magnesium matalalla, niin en minä yllytä lisää suolaa syömään. Mutta tässäkin kun mennään keskittyminen sinne suolan määrään, niin siinä jää itse asiassa se perustavanlaatuinen mekanismi esimerkiksi verenpainetaudissa huomiotta. Se on se tulehdusreaktio, insuliiniresistenssi, joka tekee sen verenpainetaudin. Se on se insuliiniresistenssi yleensä ensimmäisiä oireita. Siitä puhuin tuossa verenpainevideossa. No sitten tämä myös minun yksi mieliaiheita, tämä viljavalmisteet. Siitähän ei suostuta luopumaan millään, että se on niinku ihan välttämätön. No ok, osalle sopii, mutta. Viljavalmisteiden suositeltava päivittäinen käyttömäärä on 6 annosta naisille ja 9 annosta miehille. Ja vähintään puolet käytetystä määrästä tulisi olla täysjyvää viljaa. No, tällä täysjyvää viljalla eihän siinä pikkusen positiivisia vaikutuksia, vaikka nyt verensokerin suhteen ruoan jälkeen, niin sitä on saatu vähän positiivista vaikutusta, mutta esimerkiksi keskimääräiseen verensokerin vaikutus on ollut ihan olematon. Ja kuten hyvin tiedätte, niin tämä täysjyvä sana päätyy useimmiten vain markkinointikeinoksi, vaikka johonkin muroihin. Siellä lukee täysjyvä, mutta katsokaapa mitä kaikkea höttöä sisältää. Eli käytännössä ei todellakaan tule sille asialle ainakaan merkitystä. Kyllä tähän viljaan liittyy, tästä on paljon raportoitu, paljon tiedettä, jonka mukaan siihen liittyisi myös ongelmia. Näissä myös viljassa on näitä kasvien puolustuskemikaaleja, ja jos ei kaurapuurossakin, kyllä siinä on vaan pytiinihappoa, vaikka sitä kuin hyvänä pidetään, ja se voi estää jopa muiden ravinteiden imeytymistä. Ja sitten voivat vaikuttaa meidän immunologiaan. Siitä on paljon juttuja, että viljan gluteini sotkee meidän immunologiaa. Mutta virallinen mielipidehän on näin, että ennen kuin ohutsuolesta on tuhoutunut se nukka kokonaan, niin sitä ennen ei saa viljaa välttää. Sitten jos on keliakia kunnollinen ja biopsiossa todettu, että ei enää nukkaa ollenkaan jäljellä, niin sitten joo. Mutta kyllä tämä on aika monissa tieteellisissä jutuissa liitetty tähän, että viljan kulutuksella tulisi suoleen ne tight junctures, ne tiiviit liitokset sieltä niin kuin hajoaisi ja tulehdusreaktiota
Ja sitten esimerkiksi liittyisi vaikka kilpirauhasvaja tai mitään jollakin mekanismilla immunologian kautta. Mutta se on ainakin käytännössä huomannut, jos on parantumassa esimerkiksi ylipainosta ja tämmöistä aikuistyypin diabeteksestä, niin ei välttämättä noita viljavalmisteita kovin hyvin siedä. Myös minulla itselläni tämä, että viljat joudun kyllä aika vähäisenä pitämään. Eli en kyllä näe mitenkään tämä esimerkiksi parantaa tilannetta, mutta tämähän on perinteinen. Näitä on jaettu esimerkiksi aikuistyypin diabeetikolle näitä 6 palaa ruisleipää oppaita 20 vuotta. Ei sillä kyllä korjausta olla saatu aikaiseksi. Ja sitten etenkin nämä autoimmunisairaudet sitten nuoressa ikäryhmässä lisääntynyt. Esimerkiksi tulehdukselliset suolistosairaudet on todellinen kansantauti nykyisin. Niitä diagnosoidaan todella paljon. Ja se liittyy todennäköisesti suurimmaksi osaksi meidän ravintoon, nämä asiat myös. Ja tätä ei välttämättä auta nämä palkokasvit, herneet, pavut, linssit. Esimerkiksi sellainen ruokavalio, jolla on tutkitusti hyötyä toiminnallisissa suolistovaivoissa ja tulehduksellisissa suolistovaivoissa niitä oireita vähentämään, niin siinä nimenomaan poistetaan ravinnosta herneet, pavut ja linssit. Koska niissä on aika paljon niitä kasvien puolustuskemikaaleja, antiravinteita, lektiinejä monella nimellä kulkevat. Mutta tämä, että kasvit eivät pysty pakenemaan, niin niissä on nämä puolustuskemikaalit, jotka vähentää sitä, että niitä ei syödä kaikkia pois. Suuri osa kasveista on syötäväksi kelpaamattomia. Mutta näissä syötävissäkin on tietysti näitä aineita, jotka ainakin osalle on ongelmallisia. En näe palkokasvia, pavut, linssit, herneet lisää kovin erityisenä. Ainakin mahavaivoja niistä tulee lisää. Joo, no marjat, hedelmät, kasvikset. Niitä suosittaa sen 500 grammaa. Se on varmaan ihan hyvä ja se on noissa ollutkin. Mutta ongelma noissa, että esimerkiksi hedelmiä ei erotella tuosta ollenkaan. Kasvikset ja juurekset on ihan eri asia elimistön kannalta kuin hyvin makeaksi jalostetut hedelmät. Ne on hyvin fruktoosipitoisia. Okei, jollakin urheilua harrastavalle välipalaksi niin oikein hyvää, mutta jos on esimerkiksi aikuistyypin diabeteksestä toipumassa tai sairastaa, niin hedelmät ei välttämättä ole kyllä mitenkään parhaasta päästä sen fruktoosipitoisuutensa vuoksi. Ja näistä mainostetaan, että kasviksissa on paljon kuitua, vitamiinia, kivennäisaineita, JNE. Mutta niissä on myös niitä antiravinteita, jotka estävät niiden optimaalista imeytymistä. Ja kyllä se näytettiin mainitsevan kyllä tuolla Pohjoismaissa ravitsemussuosituksissa ihan jo tiivistelmä alkulehdillä, että ne ei ole suoraan vertailukelpoisia, jos vertailee sisältöjä. Esimerkiksi joku sinkki, jos sitä on kasvissa saman verran kuin jossakin eläinkunnan tuotteessa, niin sitä eläinkunnan tuotteesta se on paljon enemmän elimistölle käyttökelpoisessa muodossa. 3. kauhistus maitotuotteista. Aika neutraali suhtautuminen, osalle sopii, osalle ei, mutta tämä, että se suositellaan vähärasvaisia, perinteiseen malliin vähärasvaisia. No sehän tästä on nähty, mitä sitä vähärasvainen asiasta tulee. No esimerkiksi tämä, joskus suositeltiin maidosta, oli mainoksia, että maidolla vahvat luut minunkin koulussa. Se ei missään nimessä pitänyt paikkansa ainakaan siinä vaiheessa, kun alettiin juomaan rasvatonta maitoa. Nimittäin rasvattoman maidon ongelma on se, että se nostaa elimistön insuliinia paljon nopeammin. Ja ne imetään nopeasti rasvasoluihin ja lisätään insuliiniresistenssiä. Itse suosin
kyllä kokorasvaisia maitotuotteita, pysyttelen kaikista kevyestä pois. Se onhan se koko väestön tasolla testattu joskus 90-luvulla. Kaikki oli low fat ja ultra low ja super extra 0,04% jäätelöä. Ei rasvaa, kun ihmiset ajattelivat, että sillä laihtuu. Ja ei todellakaan laihtunut. Maitotuotteita käytetään aika paljon. Ja se rendi, että niissä alettiin käyttämään vähärasvaisia, niin se ei todellakaan johtanut mihinkään hyviin tuloksiin. Sitten noin mineraalien osalta, tämä ei välttämättä tämä suositus ehkä huomioi sellaisia oleellisia, mitenkään optimaalisen voinnin kannalta, nämä saannit ei ole mitenkään hyviä. Esimerkiksi magnesium, siinä tyydyttiin tuonne 300-350 milligrammaa saantiin ja se on aika niukka. Sitä kävin tuossa magnesium-videossa läpi, miten se on todistetusti, siitä ei kärsi yhtään pudota alas. Mutta se on sen takia, koska ruoasta se olisi muuten mahdoton saada kasaa. He joutuisivat suosittamaan lisäravinteen käyttöä. Että sen takia se on käytännön syystä valikoitunut. Tuo ei ole optimaalisen voinnin kannalta kyllä esimerkiksi magnesiumissa niin riittävä määrä. Tästähän on paljon puhuttu tämä magnesiumvajaus, niin esimerkiksi sydämen rytmihäiriöiden taustalla sitä on paljon ollut tiedettä. Ja siinä on käynyt niin, että tehoviljelyn seurauksena meillä niin kasveissa huomattavasti vähentynyt näiden hiveaineiden pitoisuudet. Ja tätä ei minun mielestä ota tämä suositus huomioon ollenkaan. Että esimerkiksi magnesiumin osalta me ei oikein ravinnosta päästä siihen riittävään saantiin. Sitten toisaalta vaikka D-vitamiinissa tämä elää jotenkin eri planeetalla tämä suositus. Suosittaa aikuisille 10 mikrogrammaa ja yli 70-vuotiaille 20 mikrogrammaa onneksi sentään. Mutta kun katsoo vaikka Prismassa, mitä myydään D-vitamiinin valmisteet, niin siellä myydään 50-100 mikrogrammaa. 10-kertainen määrä suositukseen nähden. No joo, se on, kyllä se luuston kannalta tuo pieni annos pitää sen, että ei ala luut vääntymään ja tulee riisitautia, mutta esimerkiksi immunologian kannalta se ei ole mitenkään optimaalinen kyllä. Ja sitten toisaalta iso annokseen liittyy myös se, jos ajatellaan vaikka 100 mikrogrammaa, niin siinä on vaarana tai pelkona on ollut sitä, että se D-vitamiini ottaa kalkkia elimistöön, mutta se ei ole tarkka mihin se sijoittaa. Se saattaa mennä verisuonen seinämiin ja jänteisiin, jos K2-vitamiinia ei saa riittävästi. Ja myös tämä K2-vitamiini-asia, sitä ei tuo käsittele suositus ollenkaan. Ja se on näin, että ihmisellä on K2-vitamiinin saanti on huomattavasti laskenut nykyaikana. Ajatellen historiallisesti pitemmälle, kun ei ollut jääkaappia, pakastimia, niin ihminen tottu korkeaan K2-vitamiinin saantiin, koska ruuat fermentoitu enemmän tai vähemmän. Eli K2-vitamiinia saadaan fermentoidusta ruuista bakteerien mukana, tai sitten jossakin naudanmaksassa on myös K2-vitamiinia kyllä. Ja sitten sitä saatetaan sotkea vähän, tuossa pohjoismaisessakin vähän K1 kanssa isketään samaa. Ne on kemiallisesti tietysti sukulaisia, mutta täysin eri vaikutukset. Niihin on nais- ja mieshormonikin kemiallisesti sukulaisia, mutta täysin eri vaikutukset. Eli K1 tulee niistä vihreistä kasveista ja liittyy perehyytymiseen. K2 tulee bakteereista tai käytännössä sisäelimistä myös. Ja se liittyy siihen, että luustoon menee kalkki. Kalkkiaineenvaihduntaa ja myös metabolisen terveyden kannalta tuo K2-vitamiini näyttää olevan oleellinen. Siitä on paljon ollut viime vuosina tutkimuksia julkaistu.
Eli siellä jää vähän huomiota tällaisia uudempia asioita, jotka kuitenkin aika lailla vuosia tiedetty, että ei nyt ihan niin uusia, että pitäisi jo tuolla huomioida. Ja jotenkin eletään vielä vanhaa aikaa vaikka D-vitamiiniannosten suhteen. Niin, kyllähän me pääasiassa tullaan valtamediasta ja asiantuntijoiden sanomisina niin kuulemaan mitä tuolla kerrotaan tuolla ravitsemussuosituksessa. Ehkä joskus saatetaan vaikka ultraprosessoitua ruokaa moittia, mutta se ei kuulu siis tuohon ravitsemussuositukseen viralliseen, joten tuommoisia ei oikein valtamediat saisi kirjoitella. Mutta onneksi ihmiset ovat alkaneet etsiä tietoa muualta ja nämä muut lähteet tullut oikeastaan suositummaksi. Vähän niin kuin näihin Iltalehden, Ilta-Sanomien asiantuntijoiden haastatteluihin, niin suhtaudutaan vähän niin kuin hupijuttuna. Se oikeaa tietoa haetaan jostain muualta. No tässä esimerkiksi Markus Lundströmin luento Terveyssummitissa oli ihan hyvä. Ja löytyy YouTubesta esimerkiksi noita rasvoja koskien. Hyvin kertoo tuon rasvojen tarina, että voi vai margariini, rypsiöljy vai oliiviöljy. Hyvät perustelut asialle. Ja näitä ihmiset seuraa. Samoin ihan maailmanlaajuisesti joku Joe Rogani, joka suhtautuu näihin virallisiin skeptisesti, on se paljon seuratumpi kuin joku mikä tahansa tämmöinen iso media. 10 miljoonia katsotakertoja. Hän on paljon tuonut sellaisia asiantuntijoita ja lääkäreitäkin, jotka ovat tähän asiaan heränneet, että ei tää nyt näin mene. Ja no esimerkiksi Dr. Gabriella Lyein on tällainen eläinproteiinin kannattaja ja hyvän lihaskunnon kannattaja. Ja näille kaikille on vähän se yhteistä, että ovat myös itse hyvässä kunnossa nämä tyypit. Vaikka Dr. Sam Baker, joka melkoinen lihansyöjä, syö pääravintona punaista lihaa, tai Paul Saladino, sama juttu. Sanotaan Paul Saladinosta, että menee vähän jossakin äärimmäisyyksikin, mutta minun mielestä hän on hyvä ollut puhumaan nimenomaan ultraprosessoitujen kasviöljyjen asiaa. Häneltä on sitä paljon ihmiset oppineet. Me eletään käypähoitoyhteiskunnassa ja virallinen ravitsemussuositus on sen mukaan, joka tullaan nämä lähivuodet menemään. Mutta onneksi ihmiset osaavat vähän kriittisesti asiaan suhtautua jo, että ei se välttämättä ihan niin asia ole. No niin, että nyt moiti vaan moittimisen takia, niin kyllä sitä jotain positiivistakin. Esimerkiksi tuo kalaa. Kyllä, kalaa 300–450 grammaa viikko, josta vähintään 200 grammaa rasvaista kalaa. No okei, kalaahan voisi liittyä ongelmiakin, mikromuovit ja raskasmetallit, muuta kaikkea. Mutta se kuitenkin näyttää ylittävän sen että nuo pitkät omega-3 rasvahapot, EPA ja DHA on meille niin välttämättömiä verisuonille ja aivoille, että niitä on pakko tulla. Varsinkin kun meillä omega-6 rasvoja on paljon, niin me tarvitaan oikeita omega-3 rasvoja. Ja aikaisemmin siellä oli vähän sellaista ilmaa, että riittäisi nämä kasviperäiset omega-3 rasvat. Mutta se asia on niin, että ihminen ei pysty niitä riittävässä määrin muuntamaan näihin tarvittavien pitempien omega-3 rasvojen suuntaan. Joten tuo on tuolla ihan hyvä, välttämätön lisää. Ja sanotaan näin, että kalaöljykapselit eivät korvaa kalan terveysvaikutuksia. Kyllä se tutkimuksesta katsoen näin on, koska näillä kalaöljykapseleillahan tehtiin laajia tutkimuksia ja ajateltiin, että sydänsairauksia saadaan niillä ehkäistyä. Mutta itse asiassa ei saatu, tuli eteisvärinää enemmän
mitä enemmän syövät kalaöljykapseleita. Mutta siihen liittyy sellainen, että ne kapselimuotoiset onkin hapettuneita hyvin usein. Eli tällainen öljymuotoinen hyvälaatuinen valmiste on tietysti huomattavasti parempi korvaamaan. Mutta näin kokonaisuutena, jos olet vähänkään lehtiä lukenut, niin olet kyllä jo nuo asiat kuullut, eikä noihin tarkempi perehtyminen kyllä hyödytä. Käytännössähän näitä tullaan toteuttamaan niin, että sinne tulee lisää sitä ultraprosessoitua hiilarihöttöä ja huonoja kasvisiemenöljyjä. Eli en olisi kyllä kovin vakuuttunut tuosta terveysvaikutuksesta. Niin, laita tykkäys sinne, jos olet samaa mieltä. Kiitoksia, moikka!